Lopun päivät antikristus, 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 nukutus, rokotus, mekastus, eivät auta. Hollainen karva jalka saatiainen laitimme. Lopulta Jeesus voittaa paikkaa. Saatana koittaa uittaa, polttaa, suistaa, rapustaa maailman parhaan ainopuksen raamatun. Lopun päivät antikristus, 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 antikristus. Antikristus, antikristus, lopulta Jeesus voittaa paikkaan. Saatana voittaa, uittaa, polttaa, suittaa, rapustaa, raamatun. Voittaa, Jeesus voittaa, Jeesus voittaa, Jeesus voittaa, Jeesus voittaa, Jeesus voittaa, Jeesus voittaa.